korvissani. Tähkäpäiden päällä täysi kuu. Kesäyön on onni omanani. Kaskisavun laksot verhou. En mä iloitse, en sure huokaa, mutta metsän tummuus mulle tuokaa. Kuuntopilveli, johon päivä hukkuu, Siintovaaran tuulisen minukkuu. Tuoksu tuona mol ja varjot veen, niistä sydämeni laulun teen. Olemme nyt Inkoossa Tapani Koivulan kotipihalla. Tapani Koivula on arkkitehti, kirjailija, UFO- ja kontaktihenkilötutkimuksen Granholman. Tapani on 30-vuotisen arkkitehtiuransa lisäksi kirjoittanut useita kirjoja. Henkisistä romaaneista aina UFO-kirjallisuuteen asti. Niistä ehkä tunnetuimpana tämä UFOjen kosminen viesti, joka on ilmestynyt jo 30 vuotta sitten. 88. 88. Ja lisäksi häneltä on ilmestynyt 2013 uusin UFO-kirja Kosminen kosketus. Tarkoituksena on haastatella nyt Tapania hänen maailmankuvasta, jota on UFO-tutkimus ja UFOt ehkä jollain tavalla muuttaneet, mutta annetaan Tapanin itse kertoa, kuinka tämä kaikki alkoi. Noin tarkkaan ottaen, jos käsitellään laajemmin rajatietoa, niin kaikki alkoi siitä, kun minä helmeyksissäni menin Suomen armeijaan vapaaehtoisena 19-vuotiaana ja jouduin tietysti pahimpaan paikkaan tuonne Sodankylään valtaamaan tuntureita 50 asteen pakkasessa. Ja sitten kun olin urani huipulla, eli alikersanttina, ja kasarmi oli yöllä, alikersanttien hallussa kunnon kouluttajat halusi nukkua yöllä, niin juuri mun komppaniaan tuli alokkaaksi herrasmies, lääketieteen kandidaatti Reima Kampman. Ja hän oli oikeastaan parhaimmillaan silloin. Hän kertoi avoimesti parapsykisistä kokemuksistaan, joita hän oli kokenut pienestä pitäen, ja hän oli loistava hypnotisoija. Me, kun muut alokkaat komennettiin kello 10 nukkumaan, niin me käytiin sitten alikersantin oikeudella nostamassa alokas Kampman ylös. Ja hän mielihyvin sitten tuli kasarmin käytävälle vetämään tämmöisiä salaseuraistuntoja. Ja todella hämmästyttäviä hypnoosikokeita teki. Vieläkin muistan sen sisäisen kivun, joka mulle tuli. Olin jo silloin päättänyt itse muodostaa rehellisen maailmankuvan, ja kun Kampmanin hypnotisoimat henkilöt muisti tarkkaan elämäänsä, niin siis huomattavaa, että vuosi oli 66. Suomessa ei juurikaan puhuttu jälleen syntymästä ja reinkarnaatiosta, kun Kampman sitten koehenkilön siirsi lapsuuteen ja sitten yhtäkkiä sanoi, nyt siirryt aikaan ennen syntymääsi. Ei puhunut mitään reinkarnaatiosta ja kysyi, että mitä näet. Kaiken johdonmukaisuuden mukaan henkilö olisi pitänyt sanoa, että en näe mitään, kun en ollut vielä syntynyt. Mutta hän rupesikin kertoa hyvin todentuntuisesti elämistään, mitä hän oli viettänyt eri paikoissa. Jäi mieleen muun muassa, kuinka tämä sattui olemaan myös lääketieteen kandidaatti, tämä koehenkilö. Hän kertoi asuvansa nuorena naisena Tukholmassa. Ja hyvin luontevasti, kun Kampman kysyi, että onko sulla poikaystävää, niin hän kikatti ja sanoi, että ei tuommoista saa kysyä, ja kuvaili sitten vaatetustaan aivan
pitseistä myöten, ja kun kysyttiin, että oletko käynyt Suomessa, niin hän sanoi, että en, mutta isä on kauppias ja se on käynyt Turussa. Niin mulla vaan tuli semmoinen oivallus, että aha, se onkin niin, että me eletään monta elämää. Ja olin juuri aikaisemmin vapautunut lestadiolaisuudesta. Mun vanhemmat oli tiukkoja lestadiolaisia, niin mulla oli niin vahva se tuntuma kristinuskoon, että se tuotti tosiaan tämmöistä henkistä kipua, kun joutui niin kuin luopumaan vanhasta käsityksestä. Ja oikeastaan se vapautti myös sillä tavalla, että sen jälkeen niin vaikka sitten Kampmann itse, kun teki väitöskirjaa, niin hän käänsi selän näille asioille. Ja tuossa mun viimeisessä kirjassa, joka on tämmöinen henkinen romaani, niin siinä on mahdollisimman tarkka Kampmannin elämäkerta. Nimikin on mainittu. Ne on nykyään niin laaja-alaisesti, ufot on käyty läpi, mutta koko ajan maailmankuva on avartunut, että nyt myös olen varma, että elämä jatkuu kuoleman jälkeen. Ja mulla on semmoinen hurja teoria, että se olikin Kampmannin rajan takaa antama tehtävä kirjoittaa hänen elämäkertaansa. Hän teki itsemurhan vuonna 1992. Ja viime vuosina aivan niin kuin johdonmukaisena johdettuna tapahtumasarjana, niin mun eteen tuotiin suuri joukko ihmisiä, jotka oli eri vaiheissa tunteneet Kampmannin, ja he kertoivat niin paljon yksityiskohtia, jonka jälkeen mulle oli selvä, että mistä johtui tämä itsemurha, vaikka hän oli armeijan aikana niin koko kasarmin upein henkilö, hyvin sympaattinen ja hyvin tietäväinen ja aivan mahtava, mutta sitten esimerkiksi sellainen seikka, joka oli pidetty pimennossa, että hän oli jollain tavalla menettänyt itsetuntonsa jo pienenä, kun hän oli saksalaisen sotilaan aviaton lapsi ja joutui sitten hyvin huonojen kasvattajien kohteeksi. Mutta tämmöisistä yksityiskohdista sitten mulla on koostunut tämä rajatiedon polku, ja siinä on myös tullut semmoista rohkeutta, että kun on samalla kehittänyt omaa arviointikykyä, niin minä uskallan kanssa näistä puhua. Voisi sanoa, että jos olisi enemmän henkilökohtaisia parapsykisiä kokemuksia tai ufo-kokemuksia, niin voi olla, että arkailisin, koska munkin ystäväpiirissä on monia kokijoita ja näkijöitä, jotka on joutuneet pakkohoitoon mielisairaalaan, koska niin kauan pohjoismainen yhteiskunta ja Suomi on maapallon ihanne paikka, kun ihminen menee niin kuin myötäkarvaan ja ei kokeile näitä rajoja. Silloin kun meet terveyskeskuslääkärin luo ja väität nähneesi ufon, niin sinä olet heti alttiina sille, että tulee tämmöinen uskomaton laki, että sun maailmankuva joutuu arvioitavaksi, ja siinä on Suomessa semmoinen käytäntö ja laki, että ainoastaan lääkäri on oikeutettu arvioimaan, onko sun maailmankuva terve vai sairas. Ja jos hän toteaa, että nyt kaverilla ei ole kaikki kohdallaan, niin hän tarvitsee parin muun lääkärin allekirjoituksen. Sen jälkeen esimerkiksi sairaanhoitajat ja poliisit on pelkkiä juoksupoikia. Lähdet hyvällä tai pahalla mielisairaalaan ja voit olla siellä pitkiä aikoja. Sitten kun pääset ulos, niin yhteiskunta lyö vielä laskun käteen. Jos olet työelämässä, niin joudut maksamaan sitä yhteiskunnan palvelusta
maksun, jos olet työtön, silloin yhteiskunta maksaa nämä asiat. Ja mulla on esimerkiksi, kun on kymmeniä vuosia pitänyt esitelmiä ympäri Suomea, niin mulla on ollut sellainen velvollisuus kertoa, että kannattaa olla varovainen kokemusten kanssa, koska tämä on se käytäntö. Sitten jos et puhu mitään rajatiedosta tai ufoista, niin sitten pääset 2 päivän psykologisilla testeillä. Tämä on mulle ollut niin tärkeä asia, että sen takia tässäkin tuon sitä esille. Että oikeastaan toinen asia, jonka on kertonut esitelmien yhteydessä, oli aihe mikä tahansa, niin kerron, että elämä jatkuu kuoleman jälkeen ja siinä kuoleman hetkellä viimeistään sun tietoisuus eli sielu irtautuu ruumiista. Ja oli sitten ihminen ateisti tai skeptikko, niin minä olen kokenut tärkeänä, että se on hyvä tietää sitten, kun ennen pitkää tulee se oma kuoleman hetki, niin siihen varmasti on valmiimpi, jos on joskus kuullut, että tietoisuus on aivan aistimuksia myöten, se on itsenäinen kokonaisuus. Meidän keho on vaan tämmöinen väline, millä me elämän aikana sitten operoidaan. Mutta ottaen huomioon vielä tuon jälleensyntymien ketjun, niin siinä sitten tämä sama sielu jatkaa elämää, mutta kyllä myös voi puhua niin kuin taivaskokemuksesta, kyllä myös tuolla rajan takana tapahtuu kehitystä, vaikka persoonalliset piirteet säilyy. Mullakin on nyt vaimo kehittynyt mua herkempänä medioksi ja muun muassa mun vanhemmat on tulleet hänen kauttaan esille ja ne mitä parhaiten medioiden kautta tulee viestejä ja tietoa, niin ne on niin yksityiskohtaisia, että niitä ei millään mielikuvituksella pysty selittämään. Tämä on nyt tämmöinen läpileikkaus. UFOjen puolella on erikoistunut avaruusolentojen kohtaamiseen ja jo parin vuoden UFO-tutkimusten jälkeen tajusin, että se on se kaikkein mielenkiintoisin osa-alue. Koen jopa niin, että UFO-tutkijat, jotka on keskittynyt erilaisiin valoilmiöihin ja esineisiin, he on niin kuin pikkupoikia, joilla on niin kuin autoinnostus jäänyt elinikäiseksi ja kyllä ne olennot, joita jatkuvasti täällä hienovaraisesti on meidän keskuudessa, ne on ehdottomasti se mielenkiintoisin osa-alue. Kuten aikaisemmin mainitsit, Reimar Kampmann oli hyvin voimakas tekijä oman maailmankuvasi muodostumisessa. Kuinka oman maailmankuvan muodostuminen jatkui armeija-aikojen jälkeen? Pidittekö yhteyttä Reimar Kampmannin kanssa ja mitä teit armeijan jälkeen? No siinä voisi sanoa, että minä kuvaisin sitä tämmöisenä ilmiönä, että yhtäkkiä mun ympärillä, kun olin päässyt tästä ahdistavasta lestadiolaisuudesta eroon ja päättänyt itse ottaa selville, mistä elämässä on kysymys ja mikä on ratkaisu perimmäisiin kysymyksiin. Niin Oulussa oikeastaan samaan aikaan, kun rupesin opiskelemaan yliopistossa arkkitehtuuria, tutustuin räätiedon piireihin. Perustettiin Oulun UFO-kerho. Sitä itsekin olen ihmetellyt, että minkä takia oikein lähdin mukaan. Nimittäin Kalevassa kirjoitteli sikäläisessä sanomalehdessä Matias Päätalo-niminen henkilö artikkeleita UFOista ja sitten hän pisti ilmoituksen, että kaikki kiinnostuneet tulkaa mukaan perustamaan Oulun UFO-kerhoa. Niin minä olin niiden 5 joukossa, jotka ensimmäiseen palaveriin tuli mukaan.
Oulussa kuitenkin oli silloinkin jo 80 000 ihmistä. Niin se oli aika merkillinen ilmiö. Sitten kun tuli niin kuin jatkokokouksia, niin siinä yhteydessä tuli sitten Olli Pajula, jota tässä sarjassa on jo haastateltu. Olli Pajula on kanssa ollut vielä ottaen huomioon, että Reima Kampmaa oli siinä alkuvaiheessa tämä innostuksen herättäjä paranormaaleihin ilmiöihin, niin Ollista tuli sitten tämä pysyvämpi yhteistyökumppani. Me on siitä asti, kun Oulun UFO-kerho perustettiin vuonna 1968, niin rinta rinnan Ollin kanssa laaja-alaisesti tutkittu näitä ilmiöitä. Ja sekin on aika mystinen asia, että meillä on synkannut niin hyvin, että ei ole saatu aikaan ensimmäistäkään riitaa. Viime aikoina on naureskellen pohdittu sellaista mahdollisuutta, että meistä vaan toinen on ajatellut ja Olli on taitava hypnotisoija, niin ehkä tässä on jompaan kumpaan suuntaan sitten tämmöinen kestohypnoosi päällä. Mutta se on ollut valtava apu. Viimeksi tänään tapasin Helsingissä tämmöisen herkän ihmisen, joka yksin on joutunut lapsuudestaan lähtien pohtimaan näitä asioita. Nyt todennäköisesti meidän kohtaaminen johtaa siihen, että hänen ystäväpiirinsä laajenee ja saa sitten mielekkäästi nämä paranormaalit ilmiöt mukaan elämäänsä. UFOjen alueella esimerkiksi on järkyttävää, miten havainnontekijät joutuu, moni varmasti koko ikänsä pohtii outoja kokemuksia kertomatta kenellekään muulle. Meillä on semmoisia Suomen UFO-tutkijoissa ollut semmoisia henkilöitä, jotka on tulleet kertoa, miten he 50 vuotta sitten näki avaruusolennon. 50 vuotta pitäneet sisällään. Se on jo noin mielenterveyden kannalta niin huolestuttava piirre. Että tavallaan sitten me, jotka uskallamme niin kuin ottaa asioista selvää eikä turhia salailla, niin me ollaan siinä mielessä niin kuin onnellisessa asemassa. Siinä kävi sitten vielä hienosti sikäli, että heti sen jälkeen, kun me oli perustettu tämä Oulun UFO-kerho, niin Pudasjärven Kuusamon alueella alkoi niin sanottu UFO-aalto. Ja me päästiin heti niitä tutkimaan. Sitten vielä, vaikka kaikki kunnia tälle UFO-kerhon perustajalle Matias Päätalolle, niin meidän keskuuteen Ouluun muutti sitten tämmöinen insinööri Ahti Karivieri, josta tuli sitten mulle niin kuin se varsinainen oppi-isä. Siitä ajasta lähtien mulla on ollut koko ajan niin kuin ihmisiä, joiden kanssa on aivan, voi sanoa, yötä päivää voinut pohtia näitä asioita. Esimerkiksi Karivieri on ollut mulle myös niin kuin siinä suhteessa loistava esimerkki, miten suhtautua nuoriin, jotka haluaa saada asioista selvää. Että Karivieri oli opettajana Oulussa ja ei silloin ollut kännyköitä ja minä saatoin mennä heille kylään parin korttelin päähän milloin tahansa ja Ahti oli aina lukemassa tai kirjoittamassa. Ikkunan vieressä oli pitkä pöytä, joka oli täynnä papereita ja kirjoja, niin aina yhtä ystävällisesti hymyillen hän siirsi ne paperit sivuun ja hänellä oli rajattomasti aikaa mun kanssa keskustelua ja sitten hänen vaimonsa, joka osoittautui kontaktihenkilöksi, jolla oli yhteys avaruusolentoihin,
yhtä ystävällisesti pullakahvit pistettiin tulemaan. Ja voisi sanoa, että mulle on myös paljastunut se, että ei mitään sotia tarvittaisi tällä planeetalla, eikä meidän pitäisi niin kuin uhata elämää ja luontoa, jos olisi niin kuin oivallettu se, että yhteistyö ja muiden auttaminen on meidän todellinen elämäntehtävä. Se on niin käden ulottuvilla kaikkia ihmisiä, että ja itse olen niin kuin viime vuosina käytännössä huomannut, että kun me saadaan tämä itsekäs ego sivuun, niin voi sanoa, että automaatiotana tämä meidän jumalainen puoli, eli rakkaus, nousee esille. Ja sitten aivan soveltamalla käytäntöön sitä, niin jokainen voi huomata, miten yhteistyö ihmisten kanssa, kaikenlaisten ihmisten kanssa toimii. Minäkin olen ollut työssä Afrikassa ja vaikka se kulttuuri on täysin erilainen, niin olin ehdottomasti sitä mieltä, että meillä on aivan yhtä paljon opittavaa afrikkalaisilta kuin heillä meiltä. Ja siinä syntyy voi sanoa, että sivutuotteita, semmoinen mitä kaikki ihmiset tavoittelee, eli onnellinen elämä. Näin on helpompi tietysti puhua, kun minäkin olen päässyt eläkkeelle, että tuolla työnpaineessa joskus on sanonut, että Suomi on täynnä huonoja johtajia. Niin se on täysin ymmärrettävää, että joka toisella työpaikalla on pikkukapina johtajaa vastaan ja puhutaan pahaa, niin negatiivista kuin se onkin, niin johtajan selän takana. Ja kyllä työpaikoilla kanssa voisi pyrkiä siihen, mitä näissä henkisissä järjestöissä pyritään huonommalla tai paremmalla menestyksellä niin luomaan niin kuin semmoista lainausmerkeissä taivasten valtakuntaa. Sanotaan nyt, kun muutettiin tänne Inkooseen, niin minä innostuin niin, että levitin tietoa, että taivasten valtakunta on laskeutunut Inkooseen. Sitten kun kerroin vaimolle, että olen lupautunut mukaan kunnallisvaaleihin, niin hän tokasi osittain aivan realistisesti, että siinä meni taivasten valtakunta. Kyllä. Kerroit tässä aikaisemmin, että omat kiinnostuksen kohteet on ollut nyt ufoissa sekä avaruusolentojen kohtaamisissa ja kontaktitutkimuksessa. Tässä vanhemmassa kirjassa on myöskin omistettu kokonainen osio tähän kosmiseen viestiin. Kuinka paljon näitä kontaktihenkilöitä on tänä päivänä Suomessa? Onko jonkunnäköistä lukua olemassa? Voisi arvioida, vedoten tuohon, mitä äsken sanoin, että monet ei uskalla kertoa koko elämänsä aikana, niin hyvinkin saattaisi olla 1000. Minä tunnen toista 100. Ja niitä tulee koko ajan esille. Sanotaan nyt tuoreena tapauksena tuossa naapurikunnassa Tammisaaressa on taiteilija, joka muistaa tulleensa Siriukselta, ja kun kuulin vaimoltani, että hän on innostunut ufoista, niin en luottanut vielä siihen tietoon, vaan halusin tavata hänet itse ja mentiinkin häntä sitten tapaamaan noin puoli vuotta sitten Tammisaareen, ja kun sitten paneuduin tämän naisen kanssa aiheeseen, niin hyvin pian huomasin, että todella mahtava tyyppi, ja siihen riitti niin kuin todisteeksi se, että kaikki mitä hän kertoi, niin synkkäsi sen kanssa, mitä ufoista ja avaruusolennoista tiesin, ja mun tiedot on sitten ympäri maapalloa. Nämä ilmiöt
eri lajeissaankin niin toistuu ympäri maapalloa. Sanotaan nyt tuo visakaliva, jota olette haastatellut. Hän oli just esimerkki siitä, että hän kohtasi ensimmäiset avaruusalennot vuonna 1971. Niin vasta pari vuotta sitten hän tuli kaapista ulos ja itse teki englanninkielisen haastattelun, jonka ottamatta edes yhteyttä Suomen ufotutkijoihin, niin pisti niin kuin nettiin ja se tuli sitten jollain tavalla yllättäen mun eteen. Surffailin tuolla internetissä ja siitäkin huomasin, että nyt on todella hieno tapaus ja hyvin luotettava ihminen. Tämä sitten oli vielä vähän ärsyttävä tämä taiteilija Tammisaaressa, kun ehdotin sitten, että voisikohan tulla pitämään esitelmää meille tuonne avartuvaan ihmiskuvaan Helsinkiin, niin hän kieltäytyi vähän tylystikin ja sanoi, että en minä halua ihmisten töllisteltäväksi. Mun tehtävä, jonka olen saanut näiltä avaruusalennoilta, on auttaa heitä perehtymään ihmisen värikkääseen tunneelämään. Ja minä sitten reagoin vähän sillä tavalla, että ai tämmöisiäkö vakoilijoita meidän keskuudessa on. Ja kysyin sitten tältä naiselta, että eikö sulla ole mitään tehtävää ihmisten keskuudessa. Hän kyllä vastasi sitten niin loistavasti, että sanoi, että hänellä on vain se tehtävä, että hän lähettää positiivisia energioita ihmisten keskuuteen. Ja täytyy sanoa, että sen parempaa tehtävää ei kellään kosmisella lähettiläällä voi ollakaan. Tästäpä pääsemmekin seuraavaan kysymykseen. Minkälaisia noin yleisesti ottaen nämä kontaktit on luonteeltaan? Onko ne pääsääntöisesti aina positiivisia vai tuleeko negatiivisia kontakteja myöskin näissä avaruuskohtaamisissa? Ja toinen kysymys on se, että minkälaisia keinoja hyödynnätte kontaktihenkilötutkimuksessa? Ehdottomasti näissä kontaktitapauksissa kriittisyys on ensimmäisiä asioita. Pitää toisaalta olla ennakkoluuloton ja kuunnella tuli sieltä kontaktihenkilöltä tai kontaktihenkilöksi itseään väittävältä minkälaista hurjaa juttua tahansa, niin se, että osaa kuunnella ja olla välillä hiljaa sen sijaan, että tämmöinen kaiken tietävä ufotutkija helposti niin on jo siinä alkuvaiheessa niin kuin selittämässä erilaisilla teorioilla ja väitteillä sitten. Ja itse olen huomannut, että usein jää tämän ennakkoluuloisen ufotutkijan vuoksi parhaat jutut kuulematta, kun tämä kokija sitten toteaa, että eihän tuo edes kiinnostunut aiheesta. Mutta sitten oikeastaan voi sanoa, että niin kuin yleensäkin, jos uuteen ihmiseen tutustuu, niin silloin ei saa niin kuin ryhtyä leimaamaan, kuunnella. Ja semmoinen tunnuslause mulla on muutenkin elämässä ollut hyvin tärkeä, kun hedelmistään puu tunnetaan. Eli leimaamisen sijasta kuunnella ja sitten siinä kun ystävystyy, sama toimii kirjojen suhteen, voi niin kuin pidemmällä ajalla tarkkailla sitä ihmistä tai testata niitä kirjan väitteitä. Aikaa myöten sitten alkaa loksahtaa niin kuin asiat paikalleen ja ainakin osa sen ihmisen väitteistä osoittautuu sitten hyvin johdonmukaisiksi ja yhtäpitäviksi muiden kontaktihenkilöiden kanssa. Se on se lähestymistapa, jota itse olen käyttänyt
kyllä sitten muutenkin UFO-tutkimuksessa ja paranormaali-ilmiöiden suhteen niin tuommoinen kansainvälisen tiedon kerääminen, jos samanlaisia yksityiskohtia tulee eri henkilöiden kokemuksissa ympäri maapalloa, niin se on vähintäänkin vahva viite siitä, että tämä kokija on kokenut aivan todellisia ilmiöitä. Aina on hyvä, sanotaan nyt semmoinen tunnetuin kontaktihenkilö ja hyvä ystävä Kalevi Riikonen, niin minä olen huomannut, että vuosien varrella hänen paksuista kirjoistakin löytyy semmoisia aikaisemmin selittämättömiä monimutkaisia tekstejä, jotka sitten aikaa myöten aukeaa. Se pitää myös yhtä sen kanssa, että avaruusolennot on usein kertoneet, että he asentaa ihmisiin tämmöisiä tietopaketteja, jotka avautuu sitten sitä mukaan, kun ihminen kehittyy. Samantapainen käsitys mulla on, että tämä totuus laaja-alaisena, se on olemassa jo tällä hetkellä. Enemmänkin kehitys on sitä, että yksittäiset ihmiset oivaltaa sen totuuden ja meillä on koko ajan semmoista tietoa käytettävissä, että ei ole kysymys siitä, että onko se totta vai valhetta, vaan se avautuu meille vähän eri tahtia. Ja kyllä täytyy sanoa, että vaikka virallisella tieteelläkin on oma roolinsa, niin kyllä varoitan niin kuin ihmisiä, jotka on lähtenyt henkisen kehityksen tielle, että jos te odotatte, että se totuus valkenee virallisen tieteen kautta, niin sitten saatte odottaa vähintään 50 vuotta. Esimerkiksi kvanttifysiikka ja tähtitiedekin, niin ne on niitä tieteen osia, joita ehdottomasti kannattaa seurata, koska joku kvanttifysiikkakin, niin se kuulostaa usein, voi sanoa, ikään kuin pahimmalta huuhaa tiedolta, koska kvanttifysiikka nykyään tarjoilee totuutena todella hämmästyttäviä asioita. Kyllä, tästä me itse asiassa Olli Pajulan kanssa juttelimmekin aika pitkän. Toinen kysymykseni koski nimenomaan sitten tätä kontaktien luonnetta ja sitä, että kuinka paljon näistä kontakteista on luonteeltaan myönteisiä ja kannustavia, positiivisia ja miten taas sitten negatiivisten. Minkälaisessa, oletteko tutkinut tai tutustunut tämmöisiin negatiivisiin kontakteihin? Joo, kyllä mulla on ollut siitä lähtien, kun päätin ottaa selvää rehellisesti, mitä totuus on, olin valmis niin kuin kohtaamaan kaiken, mitä tulee vastaan, ja voisi sanoa, että onneksi totuus on monessa suhteessa erittäin positiivinen, ja siinä on semmoinen piirre, että kaikki näyttää niin kuin tukevan elämän kehitystä. Että täytyy sanoa, että esimerkiksi tuo lestadiolainen sovellutus kristiuskosta, niin se päinvastoin yritti niin kuin aivopestä esimerkiksi mulle, että ainoa kehitys, mitä ihmisessä voi tapahtua, että hän päivä päivältä tuntee itsensä yhä syntisemmäksi. Mulla on aika lailla semmoinen arviointikykykin, että tai arviointitapa, että kun arvioin jotain filosofiaa tai uskontoa, niin vertaan sitä, että mikä suhde sillä on elämään. Silloin jos uskonto edistää elämää tai mikä tahansa oppi, niin silloin siinä on niin kuin oikeat tavoitteet.
Mutta sitten kyllä täytyy sanoa, että nämä negatiiviset väitteet esimerkiksi ufoista johtuu suurelta osalta siitä, että elokuvan tekijät ja TV-sarjojen tekijät tuntuu ajattelevan, että UFO-asiat tai paranormaalit asiat yleensä ei ole riittävän kiinnostavia. He yrittää koko ajan niin kuin lisätä kauhua ja pelkoa. Ja siitä osittain johtuu se, että ihmisillä on sitten, kun puhutaan ufoista tai kummituksista tai kuolemasta, niin heillä on näiden elokuvien aiheuttama pelko. Sanotaan nyt semmoinenkin yksi upeimpia ufotapauksia, joihin törmäsin, kun vaimoni aikoinaan, kun tavattiin 20 vuotta sitten, niin TV-ohjaajana oli tekemässä tämmöistä Räjätiedon sarjaa Melita Tulikoiran kanssa. Tulisielut. Joo, ja tavattiinkin sitten niissä merkeissä Perussa. Niin heti siinä vaiheessa heidän työtoverinsa, hienon ruotsinkielisen kauppakorkeakoulun käynyt talouspäällikkö, tuli kertomaan, että hänellä on omakohtaisia kokemuksia. Ja hän kertoi, että ne on sitten myöhemmin hänet tavannut. Hän oli ollut kesämökillä Loviisan lähellä yksin soutamassa merellä, niin veneen yläpuolelle tuli UFO ja niin lähelle ja niin erilainen, että sitä ei voinut selittää millään pilvellä tai lentokoneella. Ja hän joutui niin kovan kauhun valtaan, todennäköisesti just sen takia, että muistikuvat liittyy elokuviin ja TV-sarjoihin, että hän hengenhädässä souti rantaan ja se järkytys aiheutti sen, että 2 viikkoon hän ei pystynyt puhumaan. Eli hänestä tuli mykkä ja sitten kun he palasivat Helsinkiin kotiin, niin sitten avaruusolennot tuli useita kertoja hakemaan hänet ja silloinkaan ei tapahtunut mitään konkreettisen negatiivista. He kävi jossain ufolla, mistä häneltä toisaalta ei ollut sitten tarkkoja muistikuvia. Tämäkin on semmoinen, nämä muistikatkot on hyvin yleisiä ufo-kokemuksissa ja sen takia hypnoosia on käytetty sitten. Esimerkiksi Olli Pajula on käyttänyt paljon vuosikymmenen aikana näiden muistikatkojen selvittämiseen. Niin hän ei päässyt siitä pelosta eroon. Että hän sitten lopulta sanoi näille olennoille, että minä en pääse, koko ajan on niin pelottava, että on parempi, että ette tuu enää. Ja toisin kuin monissa tämmöisissä sieppaustapauksissa on väitetty, niin he myös totteli tätä neuvoa. Ja tämä nainen kertoi myös, että se pelko oli edelleen niin kova, että hän ei näiden kokemusten jälkeen niin oikein uskaltanut edes taivaalle katsoa, koska hän pelkäsi, että ne ufot tulee. Ja hyvä osoitus myös siitä, että kuinka UFO-kokemukset, niin kuin yleensäkin paranormaalit kokemukset, on tämmöisiä pitkiä prosesseja. Ne voi olla jopa useamman sukupolven prosesseja. Esimerkiksi näissä abduktioissa se on tullut esille, että se vaatii myös UFO-tutkijalta kärsivällisyyttä. Toisaalta sitten nämä prosessit on kaikkein mielenkiintoisimpia näillä aloilla. Esimerkiksi tämän diplomi-ekonomin kohdalla, josta kerroin, niin kun Anneli sanoi, että
hänen miehensä sattuu olemaan UFO-tutkija, että varmaan haluaisit tavata hänet, niin kesti 10 vuotta ennen kuin hän uskalsi tavata minut. Ja sitten se prosessi on edelleen kesken, että hän jäi nyt eläkkeelle ja oli Annelille valittanut, että kuinka on elämä yksitoikkoista. Mutta sitten kun Anneli kertoi, mitä me tehdään eläkkeellämme, niin kuinka mielenkiintoisia tapaamisia meillä on, niin hän sen kyllä minuakin tuo kiinnostus, mutta hän vaan oli ohjautunut elämän aikana ehkä sen pelon vaikutuksesta siihen, että hän pyörii sitten tuolla muodollisesti hienoissa ruotsinkielisissä piireissä ja ei ole vieläkään kohdannut näitä omia kokemuksia. Tämä on niin kuin semmoista UFO-tutkimuksen arkipäivää ja elämän arkipäivää. Kyllä. No, olet tutkinut todella paljon erilaisia kontaktihenkilöiden kertomuksia ja tavannut ihmisiä. Miten sinun omat henkilökohtaiset kokemukset, onko sinulla UFO-kokemuksia tai jotain vastaavaa, joka on pitänyt mielenkiintoa yllä entisestään? No, täytyy sanoa, että itsekin ihmettelen sitä, että miten on niin innostunut laaja-alaisesti UFO-ilmiöistä ja parapsykologista ilmiöistä, kun mulla omat henkilökohtaiset kokemukset, tässäkin haluan niin kuin olla rehellinen, niin ne on aika vaatimattomia, että mua on innostusta pitänyt yllä paremminkin ne äärimmäisen mielenkiintoiset ihmiset, jotka on sekä vakuuttavia että joilla on hyvin mielenkiintoisia kokemuksia. Mulla on esimerkiksi useita ystäviä, jotka on herkkiä näkijöitä. He on muun muassa kertonut, että mun ympärillä on koko ajan avaruusolentoja. Että esimerkiksi tämmöinen oululainen miljonääri, joka tekee lisää miljoonia rakennusalalla, niin silloin kun me ollaan kahden kesken, niin muun muassa tuossa jäi mieleen, kun oli häntä tapaamassa, niin lähdettiin sitten Oulussa hänen asunnoltaan, niin hän sanoi sitten mulle, että olipa mielenkiintoista, että semmoisia hoikkia isosilmäisiä avaruusolentoja, joita täällä oli, niin semmoisia olen tavannut monet kerrat, mutta niitä pieniä pallopäisiä olentoja, joita tuli sun mukana, niin semmoisia ne on nähnyt koskaan. Ja samoin sitten tuolla isolla syötteellä Suomen eteläisimmällä tunturilla, jossa oli tämä UFO-aalto silloin 70-luvun alussa. Siellä on järjestetty säännöllisesti seminaareja. Muun muassa nyt sovittiin Marjut Moisalan kanssa just tuolla ultrapäivillä, että ensi kesänä pidetään seuraavat päivät siellä, niin sieltäkin jäi mieleen, kun olin tämän kaverin kanssa sitten yhteisessä hirsimökissä yötä, niin jo päivien alkaessa osasin kysyä häneltä kahden kesken, että no, onko näkynyt olentoja, niin hän sanoi, että kyllä tässä koko ajan meidän ympärillä pyörii tämmöinen olento, jolla on sinertävä iho ja molemmissa suupielissä 3 uurretta. Ja sitten kun mentiin illalla sinne mökkiin, niin kysyin sitten, että onko edelleen näkynyt, niin hän sanoi, että kyllä se tässä pyörii, mutta vaikuttaa hyvän tahtoiselta. Niin kumpikaan ei menettänyt sitten yöuniaankaan tämän takia, että mun täytyy sanoa, että mulla on näitä näkijäystäviä niin paljon, että minä suhtaudun näihin heidän havaintoihinsa sitten tavallaan omina havaintoina. Samoin Turussa oli tämmöinen henkisen kehityksen seura, jonka puheenjohtaja oli herkkänäkijä, niin
hän piti sitten näitä tilaisuuksia työväenopiston salissa ja kutsui mut kerran vuodessa kertomaan ufoista, niin kaikkein mielenkiintoisinta oli se, että hän esitelmän jälkeen antoi kohteliaasti mulle kotimatkalle niin kuin ison kukkapuskan, mutta sitten kertoi yksityiskohtaisesti, minkälaisia olentoja tuli esimerkiksi neuvomaan mua, kun keskusteluosassa sitten paikallisia akateemisia skeptikoita teki kysymyksiä, niin mun olkapään viereen kuulemma tuli pelkästään näiden kysymysten takia avaruusolentoja, jotka sitten antoi näitä vastauksia. Täytyy sanoa, että mulle koskaan ei ole ollut niin kuin mitkään kysymykset vaikeita, ehkä just tämän takia, että jostain tulee aina vastaukset. Eli ehkäpä on olemassa jonkin näköinen kontakti sinulla jatkuvasti päällä. Tai Kyllä täytyy sanoa, että minä uskon, mutta se on tietysti mahdoton todistaa. Ja toisaalta sitten täytyy sanoa, että kriittinen täytyy olla. Esimerkiksi kun tämä kirja ilmestyi, niin mun mielestä silloinen Suomen paras näkijä ja kontaktihenkilö Tapio Kaitaharju, kun olin Kouvolassa pitämässä esitelmää, hän ei päässyt iltatilaisuuteen, niin hän tuli sen yhdistys Eksän puheenjohtajan kotiin vartavasten mua tapaamaan. Ja se, mikä jäi mieleen, niin hän kehui tätä kirjaa, mutta sanoi, että kriittisyys täytyy säilyttää. Kaikki, jotka väittää olevansa kontaktihenkilöitä, ei välttämättä ole sitä. Ja siinä on myös semmoinen ihmisen mielikuvitus on erinomainen asia. Kaikessa toiminnassa, mikä vaatii luovuutta, mutta myös sitten tieteellisessä parapsykologiassa on huomattu, että kun harjoitellaan, sanotaan nyt telepatiaa tai tämmöinen hyvin mielenkiintoinen osa-alue on remote viewing, kaukokatselu, josta jo Suomessakin annetaan koulutusta, sukulaisilmiö ruumista irtautumiselle, niin harjoitustilanteessa henkilöä kehotetaan, sanotaan nyt semmoinen remote viewingin tyypillinen tilanne, että edessä on talo, jossa henkilö ei ole koskaan käynyt, niin tällä kaukokatselulla voidaan nähdä, mitä siellä seinien sisällä tapahtuu. Ehkä tunnetuimpia tämän alan kokijoita on ollut Rauni-Leena Luukkanen. Niin näissä harjoituksissa kehotetaan tätä henkilöä kuvittelemaan, mitä siellä on siellä seinän sisällä. Niin se oppimisprosessi tapahtuu niin, että aivan sekunnin kymmenyksessä saattaakin se kuviteltu visio muuttua todellisuudeksi, joka voidaan sitten testata, että todella siellä seinien sisällä on tämmöisiä näkymiä ja tätä on menestyksellisesti käytetty vakoilussa. Esimerkiksi tämmöinen loistavin kirja tästä on suomennettu kirja Selvänäköinen soturi, Morehausin kirjoittama kirja. Ja näissä kaukokatselijoissa niin on myös semmoinen mielenkiintoinen piirre, että heillä on säännöllisesti myös UFO-kokemuksia. Aivan. Nyt kun ollaan käsitelty myöskin tätä maailmankatsomusta ja sen muutosta, millä tavalla koet, että arvomaailma on muuttunut maailmankuvan myötä? Se on muuttunut. Mulle on elämä ollut pitkään kokonaisuutta, jossa todellakin niin kuin kaikki vaikuttaa kaikkeen.
Tosin kyllä samanaikaisesti mulla on niin kuin erittäinkin tiukka arvojärjestys, sanotaan nyt säännöllinen hiljaolo, meditaatio on arvokkaimpia asioita, syrjäyttää ehdottomasti niin kuin parhaatkin TV-ohjelmat. Kyllä. Maailmankuva on muuttunut hyvin voimakkaasti näiden avaruuskontaktien ja myös tämän viestin myötä. Kuinka nyt viime aikoina tavattuja kontaktihenkilöitä, tutkittuja kontaktihenkilöitä, mikä on ollut keskeinen sanoma tai viesti näissä avaruuskontakteissa? Kyllä se on mulle koko UFO-tutkimuksen ajan niin semmoinen keskeinen käytännönläheinen viesti on ollut, että avaruusolennot ja yleensäkin UFOt on merkki siitä, että ja niiden lisääntyminen toisen maailmansodan jälkeen, että ihminen on semmoisella voimalla tuhoamassa luontoa ja koko maapallon elämän edellytyksiä, että säännöllinen avaruusolentojen viesti on, että suuntaa pitää muuttaa, jos todellakin ihminen haluaa jatkaa tällä upealla maapallolla. Vielä tähänkin asti maapallo on myös avaruusolentojen mukaan upeimpia asuttuja planeettoja, mitä niin kuin avaruudesta löytyy pitkien etäisyyksien kautta. Sitten on tietysti tämmöisiä teoreettisempia väitteitä, että koko ajan tässä mukana on niin kuin vaihtoehtoisia universumeita ja elämänmuotoja. Sanotaan nyt esimerkiksi, kun tein 5 vuotta hyvin ristiriitaisena julkisuudessa tuodun Johanna Grannin kanssa UFO- ja paranormaalia asioita käsittäviä TV-sarjoja, jotka kuitenkin sitten naurajille muistutuksena mitkään suomalaiset TV-ohjelmat ei ole niin hienosti levinnyt maailmalle kuin Grannin TV-sarjat. Niin ensin me tehtiin 105 erinomaista TV-haastattelua suomalaisista paranormaalien kokemusten kokijoista. Niistä voisi edelleen tehdä hienoja TV-sarjoja. Ja sitten kun ensimmäinen UFO-ohjelma voitti tuolla kansainvälisissä UFO-filmien kilpailuissa ykköspalkinnon, niin sen jälkeen sitten saatiin kansainvälisiä haastateltavia ja vähän kyseenalaisella tavalla sitten Gran hylkäsi nämä suomalaiset haastateltavat. No teillä on nyt työmaata sitten, kun uusia tulee koko ajan lisää. Mutta joka tapauksessa sitten niin kun maailman parhaat UFO-tutkijat ja UFO-kokijat tuli mukaan näihin ohjelmiin, niin kyllä siinä sitten kansainväliset UFO-tapaukset ja kontaktihenkilöt on tullut sitten tutuiksi ja tuo toistuva viesti, älkää tuhotko tätä planeettaa, niin siihen on törmännyt jopa kun olin maailman ympäri matkalla vuonna 1995, eikä ollut tarkoitus niinkään tutkia UFO-tapauksia, niin sielläkin Fitsisaarilla avasin yhden kerran 4 päivän aikana paikallisen englanninkielisen sanomalehden, niin heti tuli suuri uutinen. Italian entinen konsuli oli pitänyt julkisen esitelmän, jossa hän oli ilmoittanut, että hän kohtasi avaruusolentoja, ihmisen näköisiä avaruusolentoja
Brasiliassa vuonna 1963. Ja he olivat hyvin huolestuneita luonnon tuhoutumisesta. Minä sitten sain tämän konsulin puhelinnumeron ja meillä oli hyvä keskustelu puhelimessa. Ihmettelin sitten, että nyt eletään vuotta 1995 ja sinä kohtasit näitä avaruusolentoja vuonna 1963, niin miksi sinä kerroit vasta nyt? Niin hän sitten nöyrällä äänellä sanoi, että minä alan olla niin iäkäs, että oli korkea aika niin kuin tuoda tämä julkisuuteen, että se viesti oli niin tärkeä. Nyt sitten voisi sanoa, että kun näihin asioihin perehtyy, niin sitten tämmöiset puoliuskomattomat jutut kiinnostaa kaikkein eniten, kun sitten tuo Visa Kaliva oli tullut julkisuuteen ja kertoi avaruusolennoista, joita hän oli kohdannut tuolla kielikurssimatkalla Englannissa, niin ja mentiin sitten Annelin kanssa käymään. Visa asuu Fiskarsissa, niin hän tarkisti, että Anneli, olitko sinä mukana siellä maailman ympäri matkalla? Niin sitten kun vastattiin myöntävästi, niin Visa väitti, että tämä ensimmäinen avaruusolento, jonka hän kohtasi siellä Englannin matkalla, niin se oli hänelle ilmoittanut, että hän oli ollut paikalla, kun me oltiin siellä Fitsisaarilla, että hän oli merenrannalla tarkkailun meitä. Ja joku skeptisempi ihminen tietysti sanoi, että taitaa olla tämä Visa vähän epäluotettava henkilö, mutta minä en ole Visassa huomannut ensimmäistäkään piirrettä, jonka perusteella en ole kertaakaan pienimmästäkään valheesta häntä saanut kiinni. Ja siinä mielessä uskon myös sen, kun Visa kertoo, että myös Fiskarsissa näinä aikoina häntä on käynyt tapaamassa näitä avaruusolentoja, niin siinäpä riittää tutkittavaa. Mutta sen vielä sanon, että se on se avaruusolentojen yleisin lähestymistapa on hyvin hienovarainen ja he kunnioittaa ihmisen vapaata tahtoa. Mutta sitten verrattuna siihen, miten avaruusolennot toisen maailmansodan jälkeen, jolloin oli paljastunut, että ihmisillä on sellaiset aseet, jotka ei vaikuta pelkästään maapallolla, vaan myös ulkoavaruuteen, eli ydinaseet, niin he otti yhteyttä valtakuntien johtajiin, mutta kun nämä suhtautu tylysti, muun muassa Eisenhower sanoi avaruusolennoille, että ihmiskunta ei ole vielä valmis teidän koulutusohjelmaan, niin sen jälkeen tämä tieto on levinnyt ihmiseltä ihmiselle. Ja mullakin on niin kuin ne luotettavat ystävät, joilla on tämmöisiä kokemuksia, ne on tärkeimpiä tietolähteitä ja se on todella mielenkiintoista seurata, kun mulla on ollut sitten tämmöinen korkeampi johdatus, se tärkein paranormaali ilmiö, niin aivan päivittäin mua ohjataan tärkeiden ihmisten ja kirjojen ääreen, että nyt kun on vapaampi kuin koskaan, niin se on oikeastaan mielenkiintoisin elämäilmiö. Ja vielä tuosta, millä tavalla on sitten soveltanut näitä UFO-viestejäkin, niin kyllä se, että päätin tehdä väitöskirjan ekologisesta rakentamisesta, niin se on suora seuraus tästä, miten avaruusolennot on korostaneet tätä luonnon säilyttämisen merkitystä. Kyllä. Miten on suhde nykymaailman menoon? Onko
nykymaailman menon seuraaminen muodostunut tärkeäksi nyt näiden avaruuskontaktien viestien kautta, onko tai henkilökohtaisen maailmankuvan kehittymisen Joo, kautta? kyllä minä oikeastaan sen takia, että minä pikkupoikana jo päätin ruveta kirjailijaksi ja toimittajaksi, niin tietoisesti on kehittänyt mahdollisimman monipuolista maailmankuvaa ja sen takia meni esimerkiksi politiikkaan mukaan heti kun aloitin yliopisto-opinnot, että siitä syystä sitten mulla on niin kuin ystäväpiirissä useampia presidenttejä ja ministereitä. Muun muassa Paavo Lipponen oli pääministerinä, niin me satuttiin käymään samassa uimahallissa, Töölön uimahallissa, ja siellä tutustuttiin ja tavallaan sitten ympyrä sulkeutui siitä, että kun palattiin maailman ympäri matkalta, niin huomasin istuvani pääministerin vieressä. Hän oli tulossa tuolta USAsta olympialaisista. Ainoastaan henkivartija oli hänen ja mun välissä, ja hän ihmetellen kuunteli meidän keskustelua, kun me vanhoina uimahallikavereina niin kun siinä heitettiin läppää, ja olihan se komeata sitten, kun minä olin maailman ympäri matkalle lähtenyt viettääkseni 50-vuotis syntymäpäivää, niin siinä sitten kun tultiin Helsinki-Vantaan lentokentälle, niin pääministeri sitten onnitteli 50-vuotispäivien johdosta ja siitä on sitten jänniä seurauksia, kun tarkkailee asioita laaja-alaisesti, niin esimerkiksi kun tultiin sitten tuonne terminaaliin, niin minä tavallisena rahvaan edustajana sitten jatkoin sinne yleisötiloihin, kun siellä portilla oli mun hyvä ystävä ohjaamassa pääministeriä sitten VIP-osastolle. Ja tämä kaveri oli nimenomaan räätälöilmiöiden kokija. Hän muun muassa kertoi mulle, kuinka jopa Helsinki-Vantaan lentokentällä on esiintynyt kummituksia. Tämmöinen pitkä mieshenkilö, hänet on nähty ainakin 3 kertaa. Juuri kun lentokone on ollut lähdössä, niin hän on ilmestynyt sinne, näyttänyt lippunsa, ja sitten riippuen siitä, onko ollut suoraan ovi sinne kiitoradalle, jossa lentokone on vielä odottanut, tai sitten on ollut tämä tunneli, niin hänet on sieltä terminaalin puolelta nähty menevän koneelle, mutta kadonnut just siihen mutkaan tai oveen 3 kertaa. Ja tämmöistä salattua tietoa on, esimerkiksi todellisia kummitustaloja on joka puolella, ja nekin ilmiöt esiintyy sitten täysin todellisena. En tiedä sitten, miten mun kehitykseen on vaikuttanut se, että satuin Ilmajoella asumaan kummitustalossa, ja vanhemmat kertoi siitä vasta, kun oli muutettu sieltä pois, mutta se oli ainoa kerta, kun mun vanhemmat oli syyllistynyt valheeseen. Nimittäin me oltiin siinä ikivanhassa puutalossa Herralan koululla, asuttiin, ja isä oli siinä opettajana, niin heti oli tullut naapuri kyselemään, että no onko siellä kummitellut. Isä oli joutunut sitten kansakouluopettajana niin kuin tiukkaan paikkaan edustaako virallista maailmankuvaa, jota opettajan edellytetään levittävän, vai olla rehellinen. Niin isä oli sitten vaan sanonut, että ei ole kummitellut. Niin naapuri oli ihmetellyt, että onpas kummallista, kaikkien edellisten asukkaiden aikana on kummitellut.
Ja vanhemmilla oli tosiaan tämmöisiä selittämättömiä kokemuksia. Ja tämä kummitteluilmiö on niin yleinen ja sen totuus kummittelusta on niin epäselvä, koska ne on leimattu niin kuin saduiksi ja kertomuksiksi, että minä olen saanut selville, että ne on yleensä äkkikuoleman kokeneiden ihmisten sieluja. Ja niitä voidaan tämmöiset herkät ihmiset saa niihin yhteyden ja saa ne vapautumaan sitten rakennuksista. Esimerkiksi tämä aikaisemmin tuntematon naishenkilö, jonka tänään tapasin, niin hän kertoi, että hänellä on tämmöinen kyky. Nämähän, jos ne pitää paikkansa, niin nämä on aivan elintärkeää tietoa, jota sitä voi tavallaan sanoa sensuuriksi, että kun ei kummitusta saada tiedemiesten kömpelöihin laboratorioihin, niin sen täytyy olla niin kuin valhetta. Ja saman tien voin sanoa, että semmoinen keskeinen asia kuin rakkaus, niin ei sitäkään ole missään laboratoriossa todistettua. Aivan. Ja nyt ennen kuin lopetamme tämän haastattelun, haluan tuoda esille sellaisen seikan, että tähän sarjaan, mitä olemme nyt kuvaamassa ja tekemässä, Tapani on toiminut erittäin hyvänä yhteyshenkilönä minun ja haastateltavien välillä. Ja toivomme jatkossakin, että saamme hyviä haastateltavia lisää. Laitan ruutuun näkyviin sähköpostiosoitteen, johon voi myöskin ottaa yhteyttä. Ja tosiaan niin uusia haastateltavia tulemme tässä jatkossakin tekemään. Haluatko, Tapani, vielä sanoa jotain loppuun? Voisi sanoa, että semmoinen, millä jokainen voi testata tätä todellisuutta, on semmoinen yksinkertainen väite, että ainoa todellinen aika on nyt. Todellisuudessa elämä on 10 kertaa mielenkiintoisempaa kuin mitä koulussa opetetaan. Joo, näihin sanoihin on oikein hyvä lopettaa ja kiitoksia Tapani haastattelusta. Kiitoksia, hyvää jatkoa. Joo. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maa, ruoho, ohra, vaivaiskoivutkin. Tuon usein tuntenut on raskahasti, kun katson kansan tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo kuoltaa ja suuri surkastua alhaiseen? Miks meillä niin on monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjiä kanteleen? Miks miestä täällä kaikkialla kaatuu? Kuin heinämiestä toiveen tosiaan. Miest aatteen tunteen miestä kaikki maatuu. Tai kesken toimijansa katkeaa. Muualla tulta säihkyy harmaa hapset. Vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Meil ukkoina jo syntyy sylilapset. Ja nuori mies on hautaan valmis jo.